No mä oon Nuppu Soanjärvi ja mä edustan Suomen roolipeliseuraa, jonka puheenjohtaja mä olen. Itse asiassa me ei olla tavallaan peliyhteisö, vaan me ollaan enemmän sellainen peliyhteisöjen parantamisyhteisö, eli me ollaan tämmönen metaporukka. Vakituiset pelipäivät silleen jatkuvasti silloin tällöin pelaillaan. Peliseuraa tavallaan löytyy. Se on sellaista turvallista peliseuraa. No kyllä se olisi kaikkein parasta, jos jonkun järjestön tai semmoisen niin kuin isomman kerhon piiriin pääsisi. Voi maksaa vaivan ihan, että lähtee sitä varten johonkin niin kuin lähellä olevaan isompaan kaupunkiin käymään, koska sieltä sä saatat sitten löytää niitä muita, jotka on sieltä jostain pikkukylältä. Facebookissahan on ja monessa muussakin sosiaalisen median alustassa on peliseuran etsintäjuttuja. Discord on yksi iso paikka, missä voi pelata. Ihan ventovieraatkin siellä etsii, että hei, nyt ketä tahansa mun peliin. Kyllä se vaan auttaa tässä hommassa. Robeconissa on ihan sairaan siistiä tavata uusia ja vanhoja ihmisiä. Meillä oli eilen miittejä, melkein koko hitsin ilta, ja se oli ihan sairaan kivaa. Mun nimeni on Atte, ja tulin Robeconin puhumaan akateemiseen seminaariin ja cosplayaamaan. Mä oon Jori Minna, mä tulin Robeconiin vetämään pelejä ja puhumaan ja fiilistelemään kaikkia menneen vuoden larppeja. Mä oon Sanna, mä tulin Robeconiin hakemaan Dragonin lippuja, mutta myöskin katsoa, että myös täällä on ensimmäinen kerta Robeconissa. Cosplay on pukuharrastus, missä sä teet itsellesi pukuja tai hankit pukuja ja pukeudut niillä sun lempihahmoiksesi eri sarjoista tai luot vastaavasti ihan omia hahmoja, kuten omassa tapauksessani. Se on sitä, että pukeudutaan joksikun hahmoksi. Se ehdottomasti liittyy, että siis kaikkein siistein tähän cosplayssa, niin kuin sen lisäksi, että pääsee itse olemaan siisti, niin sit sä voit kerätä koko porukan. Sä voit vaikka kerätä jonkun animesarjan kaikki protagonistit, että hei, ollaan porukalla tää, ja sit se näyttää tosi siistiltä. Ja se on tosi kivaa. Mun hahmo on mun oma velhohahmo, mitä mä oon pelannut eri roolipeleissä vuosien varrella, nimeltä Magnus Hellborg, joka on semmonen kiintiö velhohahmo, jota mä aina kun täytyy pelata velhoa, niin mä pelaan samaa velhohahmoa aina. Ja mä oon sitä vuosia pelannut ja nyt päätin, että mä teen tämän puvun sitten sille virallisesti tätä Robeconia varten. Mun hahmoni on Algernon L.G. Griffiths, jota mä pelasin College of Wizardry LARPissa tänä keväänä. Hän on hirveä nyhverö. Mä oon neiti Aika. Tää käsitteenä aika tappaa meitä. En ihan täysin, että osa on tilattu netistä. Et sitten lähinnä hattu on, missä on itse suurimmaksi osaksi nähty kädenjälkeä. Ainut asia, mitä mä oon tästä puvusta tehnyt itse, on tää mun sauva ja pidike. Kaikki muu on valmista. Osittain. Tää alempi takki on ostettu Turun keskiaikamarkkinoilta, mutta sitten tää päällystakki on tehty kotona. Samoin tää sauva on tehty kotona. Mä oon Tampereen aluevastaava Pathfinder Society live-kampanjassa, eli se on pöytäpelaamista silleen, että sitä voi mennä pelaamaan missä tahansa päin maailmaa samoilla hahmoilla. Mä oon myöskin Roolipelaajien Suomi Facebook-ryhmän yksi admineista. Kuulun meidän omaan kaveriporukan peliryhmään, peliporukka Saamattomiin. Ja sitten samalla mä oon käynyt pelaamassa näissä Suomen Pathfinder Societyn peleissä monissa semmottiissa. Ja kuulun myös Figu-projektien terapiaryhmän tämmöiseen, mikä on Figu-maalajille ja Figu-pelaajille tarkoitettu ryhmä Facebookissa. Itse en kuulu, että tiedän, että on. Olen, ehdottomasti. Kun samanmieliset tulee samaan paikkaan ja sitten asuja usein tullaan katsomaan ja kysellään, niin siinä kyllä helposti tulee uusia tuttavuuksia. Siis ihan älyttömästi. Niin täällä Robeconissakin musta tuntuu, että mä morjestan joka kolmatta ihmistä, joka tulee vastaan. Koska mä tunnen ne jostain pelistä tai jostain yhteisöstä. Täysin samaa mieltä. Itse asiassa mä oon tutustunut Jori Minnaan tässä vieressäni juuri peliyhteisöjen kautta. Ja myöskin vaikka joku ihminen ei pariin, kolmeen, muutaman vuoteenkaan kävisi jonkun yhteisön missään tapaamisissa, niin kyllä mä oon huomannut, että ihmiset otetaan ihan avosyli uudestaan takas vastaan, jos jossain vaiheessa kiinnostuu uudestaan. Ihmiset. Ihmiset.
se, että miten iso tää on, ja se, että täällä on paljon tekemistä, kaikkea erilaista, nähtävää, kuultavaa, pääsee kokemaan kaikkea uutta. Okei, mä oon Jari Palviainen ja Robeconiin tulin ihmettelemään uusia pelejä, tapaamaan ihmisiä ja pelailemaan. Robeconissa on käynyt muutamia kertoja aiemmin, joskus aikoinaan jo tuolla Dipolissa Espoossa ja nyt muutaman kerran täällä messukeskuksessa. No, roolipelejä mä oon pelannut jostakin 80-luvun loppupuolelta asti, mutta sitten siinä ehti olla sellainen 10 vuoden taukokin jossakin vaiheessa, ennen kuin Robeconin ansiosta sitten löysin rakkaan lapsuuden harrastuksen uudelleen. Ja sitä myötä sitten sotkennuin täkäläisiin, tai siis pääkaupunkiseudun näihin roolipeliporukoihin, Helsingin pöytäroolipelaajiin ja tuohon Oodin One-Shot-pelikerhoon erityisesti. Kyllä se ehdottomasti on, että mitä nyt on parisen vuotta, 2,5 vuotta ehkä tuollaista aktiivisempaa peliuraa nyt takana, niin kyllä siinä on tavannut kymmeniä, ellei satoja uusia ihmisiä ja pääsääntöisesti erittäin mukavaa porukkaa ja hyvin on otettu sekä minut että myös kaikki muut, joita on nähnyt otettava messiin sinne. Niin. Oodin One Shot -roolipeli kerho on loistava esimerkki siitä, että miten hommat toimii hyvin ja uudet pelaajat otetaan pelaajat ja pelinjohtajat mukaan ja porukka verkostoituu ja pääsee pelailemaan. Se on erittäin hyvä. Ja toinen on Helsingin pöytäroolipelaajat. Kannattaa Facebookissa etsiä ryhmiä. No, Facebook taitaa olla tällä hetkellä aktiivisin alusta, mistä näitä kannattaa etsiä. Siellä on roolipelaajien Suomi esimerkiksi, ja sitten, josta pääsee hyvin kattavasti löytää kaikenlaista roolipelaamiseen liittyvää keskustelua, ja sitä kautta myös nämä ryhmät, mitkä mainitsin, eli Helsingin pöytäroolipelaajat ja Oodin One Shot -roolipelikerho. No, tosi siistiä. Ehkä mulle se tärkeä juttu, että mä pääsen testaamaan uusia pelejä, joita en ole aiemmin pelannut, ja olen päässyt nyt muutamaa peliä kokeilemaan ja olen tykännyt, ja hyvät porukat on löytynyt. No, Kirpputori houkuttelee aina tekemään ostoksia. Uusia ystäviä ja kavereita on ehdottomasti tullut tämän roolipeliharrastuksen myötä. Että melkein joka pelisessiossa ruukaa olla yksi tai useampi uusi ihminen, johon tutustuu. Ja joidenkin kanssa sitten juttu synkkaa niin hyvin, että pidetään yhteyttä muutakin kuin pelipöydän ääressä. Kyllä. Mä oon Joonas ja mä oon tullut Robeconiin tapaamaan tuttuja ja todennäköisesti sunnuntaina myös larppaamaan. Larppaaminen, live-roolipelaaminen on semmoista roolipelaamista, missä näytellen koko keholla ja puheella ja tämmöisillä teoilla roolipelataan. Joko lavastetussa tai sitten kovinkin realistisessa ympäristössä. Mun mielestä hyvinkin vahvasti. Sitä tehdään aina joukolla. On semmoisia larppaajayhteisöjä, jotka on hyvinkin pysyviä yhdistyksiä ja tämmöisiä, ja ihmiset pelaavat samoissa peleissä toistuvasti, tai puhutaan kampanjoista. Toisaalta taas sitten yksittäisissäkin peleissä käyvät ihmiset tapaavat toisia larppaajia. Larppeja monesti tehdään, koska ne on isoja produktioita porukalla, ja niihin muodostuu omia porukoita ja tällaista, niin kyllä hyvin vahvasti yhteisöllinen. Mä kuulun semmoisiin määrittelemättömiin hommiin, että mä olen joissakin toimintaryhmissä, missä tehdään nyt larppeja. Toisaalta mä kuulun tietysti pääkaupunkiseutaisiin larppaajiin, joita voisi ehkä jakaa joihinkin tiettyihin alaryhmiin. Toisaalta mä koen kuuluvani semmoiseen tiettyyn kansainväliseen larppiyhteisöön, joka käy matkustaa ympäri Eurooppaa eri larpeissa. Paljonkin. Ja tosiaan sillä on niin semmoisista mitä kuuluu tasoisista tosiaan ihan hyvin ystäviin. Sairaan makeeta on se, että meillä on tämmöistä aika Suomessa ehkä erilaista larppaamista. Sunnuntaina pelataan Spellbound, joka on 4-tuntinen nonverbaali larppi, eli siinä ei puhuta lainkaan. Siinä vaan kehon liikkeellä ja tanssilla kerrotaan sitä asiaa ja vuorovaikutetaan toisten kanssa. Olen Ilona Riekkola ja tulin tänne lähinnä hengaamaan ja katsomaan, miten ropekonittaminen onnistuu 8 kuukautta vanhan kanssa. Moi! Mä oon Salina Riekkola. Mä tulin tänne tapaamaan mun peliporukkaa. Ja
pelaamaan ropea, tanssimaan, joo. Ja tapaamaan kaikki sellaisia ihmisiä, jotka tapaa kerran vuodessa Ropeconissa, koska olemme suuri peliyhteisö. Olen Jatta Lehtinen ja tuun Ropeconiin joka vuosi aina vaan lähinnä tanssimaan. Jonkun puheohjelman siinä kuuntelen sivussa, mutta tanssijaiset on aina se syy, minkä takia tuu tänne. Koen kuuluvani suureen suomalaiseen peliyhteisöön, eli suomalaisiin roolipelaajiin, en lähinnä muuten, ja Ropecon yhteisöön, koska Ropecon on hieno yhteisö, missä ihmiset ei välttämättä oikeasti tunne toisiaan, mutta mä tuun tänne joka vuosi ja moikkaan samat ihmiset, joiden oikeata nimeä mä en ole välttämättä ikinä kuullut, tai muuten vaan hengaan niiden kanssa, ja ne tulee aina auttamaan kaikessa, ja tää on tämmönen valtava perhe, ja se on hienoa. On samaa mieltä. Mä olin hotelliaamiaisella, niin siellä oli ihmisiä, joilla on tämä oranssi ranneke. Vaikka mä tunne heitä, niin me vaihdettiin semmoisia merkityksellisiä katseita. Kuulumme tähän samaan kulttiin. Se on hienoa. Mutta mä kuulun kyllä mielestäni aika monenlaisiin peliyhteisöihin. Että kuulun akateemisiin pelaajiin, joka on no, pääasiassa tamperelainen peliyhteisö, joka tekee digitaalisen pelaamisen kanssa kaikenlaisia asioita ja tutkii pelaamista. Ja sitten toisaalta erilaisiin peliporukoihin, roolipeliporukoihin. Me ollaan tällä hetkellä Turvasatamassa, joka on ihana ja rauhallinen paikka, jossa on ihania kivoja vilttejä, joihin voi laittaa myös tämmöisen mönkiäisen. Joo, me tultiin viihdyttämään Roniaa. Tultiin tänne viihdyttämään tuota pientä ja odottelemaan seuraavia ohjelmia. Tämän vuoden Ropeconissa ihan siisteintä ikinä on se, että täällä on toimiva ilmastointi. Mun mielestä siistintä tähän asti on ollut Ropeconin skenukilpailun skenujen pelaaminen. Se on tosi hauskaa ja yllätyksellistä. Ei tarvitse valmistautua, vaan menee ja sitten on yksi lohikäärmeen viidestä päästä. Ehkä tämmöinen niinku yleinen järjestely täällä nyt jotenkin tuntuu, että toimii.